Voi vittu. Jooseppi! Jooseppi, tuus käymään täällä! Joo. Ei ku oota kun mä mietin. Joo, nyt voi tulla. Joo. Tuu käymään. No nyt on käynyt paskamäihä. Tai siis itse asiassa kun mä olin käymässä, tai siis en oo missään käynyt. Joo, kato, nyt on käynyt semmoinen homma, että on tullut neitsyönä raskaaksi, että se on Jumalan lapsi, Jumala on tehnyt. Missään en oo käynyt. Älä nyt. Juu. Onko näin? Näin on. Missään en oo käynyt. En oo pettänyt. Jumala. Jeesus Kristus on muuten aika outo juttu. No niin. En oo ennen kuullut. En oo minäkään kuullut, että pystyy, mutta kyllä, nyt olen Jumalan valittu. Niin mikä me annetaan pojalle nimeksi? Ei Kristus minä tiedän, jos se joku muu, tai siis... Häh? Jumala. Jumalauta. Niin. Olisiko se Jeesus sitten? Jaha. Niin uskotaan siihen minuun. No uskon. Niin, että mitkä uskoa siellä olekaan. Niin. Mitä usko? Mutta uskomaton juttu on kuitenkin. Niin on. Joo. Että sillä tulee niinku neitsyönä raskaaksi. Uskoin me sinun silloinkin, kun sä sanoit, että no, maailma on pannukakku eikä mikään muu. Niin! No ei mutta... Jatketaan. Ei mut... Ihan nättiä. Ei kukaan oikeesti usko tommosta. Ei tommonen tarina voi olla totta. Ei on se. Kyllä Jeesus, ei kun Jumala on tehnyt minut raskaaksi. Olen neitsyt, en oo ketään. Ei mut oikeesti ei voi olla tommonen. Ei voi olla tommonen totta ja oikeesti. Ei me voida tämmöstä nyt tehdä tämmöstä elokuvaa, että ei kukaan usko, että toi on totta. Niin mut... Minkä takia mä pistetään perukin päähän sitten?